Suomeen rakennettujen tuulivoimaloiden käytöstä poistamisia ja purkamisia tehdään tällä vuosikymmenellä vain muutamia, mutta tahti on kiihtymässä 2030-luvulla. Suomen tuulivoimayhdistyksen mukaan voimaloiden käyttöikä vaihtelee paristakymmenestä vuodesta jopa yli 35 vuoteen. Voimaloiden purkamisesta, purun kustannuksista sekä alueen entisöimisestä vastaa voimaloiden omistaja. Selvityksen mukaan Suomessa yleisimmän eli terästornisen tuulivoimalan purkukustannus on kierrätysmateriaalimyyntitulot huomioiden 10 000–85 000 euroa tornilta, kun samalla puretaan yhteensä 10 tuulivoimalaa. Tuulivoimaloista tulee aina rahan arvoista purkujätettä, kuten terästä ja kuparia. Ja hinta riippuu voimalan rakenteesta sekä materiaalien markkinahinnoista. Tässä jälleen 5 poimintaa uusimmista tutkimuksista ja innovaatioista. Tältä kanavalta löydät tiedeuutisia sekä mielenkiintoisia STEM-aiheita joka viikko. Tervetuloa mukaan! Intia on lähellä nousta 4:nneksi valtioksi maailmassa, joka tekee hallitun kuulaskeutumisen. Intian kustannuksiltaan huomattavan edullinen avaruusohjelma on edennyt nyt kuun kiertoradalle. Mutta varsinainen kuulaskeutuminen on suunniteltu tehtäväksi elokuun 20. päivän jälkeen. Intia on rakentanut avaruusohjelmansa määrätietoisesti ja nykyisen tehtävän hintalapuksi on kerrottu alle 75 miljoonaa dollaria. Maa on saanut vuodesta 2008 lähtien onnistuneesti satelliitteja sekä kuun että Marsin kiertoradoille. Kansainvälinen tutkijaryhmä varoittaa ja kannustaa energiantoimittajia sekä tutkijoita kehittämään uusia toteuttamiskelpoisia ratkaisuja ilmastonmuutoksen ja arvaamattomien sääolosuhteiden haitallisten vaikutuksen lieventämiseksi energiajärjestelmiin. Tuoreen analyysin tulokset viittaavat siihen, että ilmastonmuutos tulee vaikuttamaan tuuli- ja aurinkoenergiasta riippuvaisiin energiajärjestelmiin, etenkin päivän tasaajan alueella ja pohjoisella pallonpuoliskolla. Ilmaston muuttuessa energian kysyntää ja tarjontaa vaikuttavat esimerkiksi lämmitystarpeen väheneminen joillain alueilla. Aurinkoenergian tarjonta toki lisääntyy eteläisimmillä alueilla, mutta toisaalta energiaa kuluu entistä enemmän jäähdytykseen. Yksittäisten fotonien muodostamiseen ja ohjaamiseen on esitetty uutta, yksinkertaisempaa mallia. Uuden mallin mukaan yksiulotteiseen aaltoputkeen lisätty kvanttiemitteri johtaa fotonin korkeaan suuntautumiseen ja parantaa emission ajallista luotettavuutta. Yksittäisten fotonien synnyttäminen tarkasti määritettyyn suuntaan vaatii erittäin kehittyneitä järjestelmiä, mutta tämä uusi ehdotus tarjoaa yksinkertaisemman ja tehokkaamman ratkaisun. Ehdotettu rakenne voidaan valmistaa useista erilaisista materiaaleista ja se sietää hyvin valmistuksessa syntyviä virheitä. Bakteereissa yleisestä proteiinista voidaan tehdä valolla ohjattava kytkin. Kyseessä on diguanylaattisyklaasiproteiini, jonka enzymaattinen toiminta säätelee bakteereille keskeisen lähettiaineen tuotantoa. Pimeässä proteiini on lähes toimimaton, mutta kun se altistetaan päivänvalon sinisille aallonpituuksille, se alkaakin reagoida voimakkaasti. Itse asiassa sillä on noin 10 000 kertaa suurempi enzymaattinen aktiivisuus kuin pimeässä. Ja tätä reagointia voidaan käyttää hyödyksi samalla tavoin kuin on-off-kytkintä. Tällaista tehokasta proteiinikytkintä voitaisiin tulevaisuudessa käyttää optogeneettisten työkalujen parantamiseen ja optimointiin. Muistathan tilata kanavan ilmoitukset. Lisää kiinnostavia ja tulevaisuudelle tärkeitä tiedepoimintoja löydät täältä Vaasa Innovation Centerin tiedekanavalta jo yli 270 videon joukosta. Kiitos katsomisesta ja palataan!